aika kivat näkymät täältä. Life is good. Käsipalo eilen aika pahasti siitä Vitiliko-alueelta vesirakkuloilla. Tuossa oli yksi tyttö, niin mä sen päästä ostin tommosen huivin. Mä nyt ostan, se antoi sen mulle. En noin voiteet auta. Mutta tässä on tämmönen pieni tauko täällä näin, niin tekis mieli syödä jotain. Meillä alkaa vasta ruokat, olisiko tunnin reilun päästä, niin tätäkin kärveistä, onko sitä juomaa, mitä Niki antoi, niin voin ottaa siitä terkut sinne Kannonkoskelle. Eilen illalla kävi syömässä ne katkaravut ja mustekalat. Tuli syöty tämän reisun ekat ja vikat meriotukset. Meinas tulla Yrjö yöllä ja ripulia ynnä muuta. Pelkäsin vähän, että saa nähdä pääsekäs tänään tänne radalle. Menin niitä maitiksi 6 kappaletta, niin 4 menin nukkumaan ehkä. Nukuin sen 4 tuntia. Maha vähän nipistelee, mutta kaikki ok. En tiedä, kai mä ostan yhden oluen tänään. Eilen en ostanut. Siinä se virhe varmaan olikin, kun oli heikkoilla, mutta äsken otin tuolta yhden Spriten, niin ei se auttanut mitään. Sitten mä laitoin sinne teollisuudellisen suolaa. Meni minuutti, niin oli parempi olo. Mutta täällä on aika hienoa. Tänne ei mulla varmaan asiaa huomenna lauantaina. Mutta täällä varmaan ne VIP-henkilöt on sitten tuolla syömässä ja katsomassa. Tää on aika siis mielettömän hieno paikka. Toivottavasti ensi vuonna pääset mukaan lokakuun 1. viikonloppu. Heippa! Ollut varmaan hyvä mesta. Jep, aurinko paistaa. Service Road Toll. Kiva, täällä on aurinkosuoja ei oo. Sitten tälle mistään voi ostaa juomista.
täälläkös tunnin pari viettää, niin tästä tulee jano, mutta onneksi tässä oli näitä avuliaita työmiehiä, niin ne huusi tonne kioskille ja sieltä on ehkä kohta tulossa Spritea ja kokista ja niiltä mä sain tuosta vettä, niin voin jatkaa päivää, mennä tonne kohta kattoo MotoGP Aikiksi ja ihan jees, mutta mihin tuolla. Tukka pitää olla kunnossa, kun alkaa aika jo ykkönen. Oh yeah. Tuolta ne kohta pärähtää. Kohta ja kohta. Aha, siinä se tuli uudestaan. Just äsken sanoin noille tyypeille, että varmaan kannattaa olla varuilla, että kohta alkaa kolisee. Go Fabio, go! Okay. Is it time for a beer? Time for a beer. Beer o'clock.